Terve, huomenta. Huomenta. Sori, mä oon vähän myöhässä. Aino. Täällä on nää Honda-miehet. Onks tuota liikkuvaa? Onko ihana aamu? On, hieno aamu. Lumipoori on hieno. Hyvä. Tossa on vähän jotain siitä. Todistusaineista. Joo. Ei siinä mitään. Menkää te vetää, niin mekin mennään. Eikö olekin mielenkiintoista? Kuis on talven treenit mennyt? Joo. Ihan hyvin. Ei tossa nyt on treenitunteja tullut 3 kertaa enemmän kuin viime talvena, että mä oon ruvennut aika paljon panostaa tuohon sakin pelaamiseen. Ja oon mä sit joskus käynyt vähän enskakisporia ajamassa. Tuossa on silleen vähän hankala sakki on paljon parempi, että kun ei tarvi näitä saappaita laittaa. Ei näitä meinaa saada jalkaan. En mä kyllä tosin sitä sakkia osaa pelata. Moro! Moro! Kun on talvi mennyt? Loistavasti. Sä oot se ollut. Ennen me laatanut Arro!